Tere tere, kuidas läheb? Mä ütlesin, että tulen tänään kalalle. Tegelikult teist korda juba sellel kevadel, aga no, esimest korda teen videot. Et no, siin on jõgi. Ma ei tea, kas sealt üldse kala on võimalik praegu veel saada, aga noh, mul pole kummikuid üldse jalas, et noh, mõtlesin, et tulen siia. Siin on suht. Kas siin on kedagi teist? Ei ole. Selline koht. Et ei tea, kas siin üldse on kala veel võimalik saada. Vaatame, proovime. Mulla se, võtsin selle teise kaamera kaasa ja lendungiga mõtlesin kalastada, et vaatame, kas siin on forellit või ei ole. Tegelikult ma saan ainult siia, sinna poole natuke ja nii. No, vaatame, proovime. Nii mu selline liitsi. Ma ei tea, kuidas se kamera üldse filmib, aga no, proovime. Siellä minkin väike kala ujuu. Mitäkin siinä ikka on? Niin, kala ei saanut selle korraa kahjuksi. Mä ei tiedä kauan mä olin. Minkin tunnikken äkki. Natuke rohkem. Aga no, ei kalaa ei saanut. Oi. Ilus koht kyllä. Suvel siinä on suht voimattu tulla kalalle, sest need kõik heinät on siinä kasvanut niin korkeaksi, että ei saa siihen rannan äärteen tulla. Aga nyt oli suht hea. Yhden kalan näkin siellä. Suht suur. Mä ei tiedä, kas se jäi siihen videollekaan. Ei tiedä.
Ja mä en tiedä missä kala se yksi oli. Kas se oli forelli, ei tiedä. Siitä mä olen kunnakin saanut forellit sieltä puolelta paartykkiä. Ja siinä joessa kyllä on forellit. Aga no, vaatamme. Kas mä selleen sun vähän saan vielä. Aika selleen korvaa mitte. Et no ja. No ja. Ilus koht kyllä. Rahulikin. Siellä läheb tee läheb siellä. Sillä alkaa kalassasin nattukenen, sit tulin siihen. Aga no. Selleen korvaa ei saanut kalaa. Et ja. Näemme järkmisen korraa. Ciao.